Ville Mäkipelto, mitä vinkkejä antaisit kirkon työntekijöille tubettamiseen? No varmaan ensimmäinen, jos kolme juttua sanoisin, niin ensimmäinen on se, että ole ihan tavallinen oma itsesi, ole ihminen tubessa. Tube ei ole mikään, siellä kannattaa unohtaa kaikki semmoiset työn tuomat roolit ja saarnakielet ja kaikki vastaavat. Eli oot tubessa ihan se oma itsesi, mikä sä oot arjessa. Ihmisiä kiinnostaa tavalliset ihmiset, tavallisten ihmisten elämä ja tuo se inhimillisyys siihen samalla, kun puhut sulle tärkeistä asioista ja esittelet vaikkapa sitten kirkon työtä, jos se on se sun kulma. Toinen pointti on, että kannattaa vähän panostaa laatuun, eli mieti, että ei tarvitse ostaa mitään kalliita kalustoja, mutta jos sulla on tosi hyvä esimerkiksi älypuhelin, niin mieti vähän valaistusta, ääntä, tällaisia asioita niin, että ihmiset on miellyttävä katsoa niitä videoita. Silloin ihmiset katsoo videoita, kun ne on laadultaan vähän silleen, että niitä viitsii katsoa, jos musta rakeista kuvaa, ja ääni varsinkin on tärkeä ja valo on tärkeä. Ihan luonnon valo riittää, mutta mieti vähän sitäkin pointtia. Kolmas on se, että on vuorovaikutuksessa, elä siinä YouTube-yhteisössä. Eli se ei ole pelkästään sellaista, että puhutaan kameralle, ladataan video sinne ja sitten ollaan vaan. Vaan siellä YouTubessa eletään, siellä kommunikoidaan ihmisten kanssa. Ihmiset kommentoi sun videoihin, sä vastailet niille. Sä kyselet videoilla ihmisiltä, mitä haluaisit seuraavaa videoa ja kaikkea tällaista. Eli luo semmoista yhteisöllisyyttä ja ota siihen myös muut somet mukaan. Twitteri, Instagram, kaikki mitä sulta löytyy. Ja luo sellaista niin kuin yhteisöä sen sun homman ympärille. YouTuben vahvuus on se yhteisö. Ja siitä myös syntyy ne merkitykselliset kohtaamiset, mitä siellä netissäkin voi olla. Siinä oikeastaan kolme vinkkiä, eli ole oma itsesi, panosta laatuun, elä yhteisössä.